No niin, hyvää päivää taas YouTube, eikö olisikin aika jatkaa Baldur's Gate 1 parissa? I don't want to seem confrontational, but could you be a little less, evil? Okei, mitä sä meinaat? Meidän reputaationi on 13, me ollaan hyvin suosittuja, ja mun jätkä on niin kuin chaotic good. Joten ei pitäisi olla mitään valittamisen aihetta, sinä senkin paskanokka. Joo, katsotaas, mitä me oltiin täällä viimeksi tekemäs. Joo. Katsotaas, ammuksi varmaan olisi ihan hyvä tankata lisää tässä vaiheessa, koska meillä niitä näyttää olevan aika kurjasti, joten... niin tehdään sillä, että ennen kuin me lähdetään seikkailemaan pidemmälle, niin mä käyn hakeen täältä kaupasta vähän ammuksia itselleni. Kaikille ryhmän jäsenille. Sori tosiaan, mun piti nauhoittaa vampireä tällä kertaa, mutta mä nyt päätin, että mä nauhoitan tätä Baldur's Gatea. Ei vaan ollut semmonen fiilis, että mä haluaisin nyt vampireä lähteä nauhoittelemaan, vaikka tekis vähän mieli, koska sitä on kuitenkin, siitä on kuitenkin aikaa, kun mä viimeksi sitä edes pelannut, niin olisi vähän hyvä niinkun catchata sekin sitten. Tunnistetaan toi vyö. Ja se on... The cursed girdle of femininity and masculinity. A rare yet of disuse magical item. Bla bla bla. Elikkä sitten me saadaan varmaan noin 200 kultaa, jos mä en... Ai jaa, satanen vaan. No, myydän se pois. Me ei haluta myydä mitään noista. Nää loitsut pitäis opetella. Tossa on se tikari, jonka mä haluan itselleni. Dagger of Venom. Mä en mitään aio ostaa ennen kuin mulla on toi tikari kourassani, koska toi on yksinkertaisesti vaan ihan mielettömän hyvä ase. Sen lisäksi, että se aiheuttaa 2 pistettä enemmän vahinkoa, mä saan sillä plus 2 osumabonuksen, ja se aiheuttaa 6 pistettä hetkonen. 6 points per round, up to a total of 15 damage. No siis toi on 6 pistettä kierroksessa, eli se periaatteessa muistaakseni tarkoittaa, että 1 piste vahinkoa joka sekunti. Muistaakseni 1 sekunti on joko 10 tai 6, eikö 1 kierros on 10 tai 6 sekuntia pitkä tässä pelissä. Mutta siis mielettömän hyvä tikari. Varsinkin maagea vastaan, koska se joka kerta kun hahmo ottaa myrkkyvahinkoa, niin se periaatteessa ajautuu siihen niin kuin vahinkoanimaatioon, joka sitten myös pakottaa niitä, estää niiden loitsimista, joten maagia vastaan toi ihan käsittämättömän hyvä. Lisäksi se toimii myös monia tommosia niin kuin maagisia mörköjä vastaan. Niin joo, katsotaas kuinka hyvä pickpocketti mulla oli. 3-5. Ei kun mähän oon jo hommannutkin sen kaavun näin, okei, eipä sitä näin mitään sen ihmeellisempää. Pistäis noita nuolia vähän se. Niin. I can make whatever you wish for a wee little bit more than me competition. Really? Niin joo, mä olin ostamassa nuoleita. Hitto, kun röyhdyttää taas. Nuoleita tosiaan. Nää ei varmaan myy kaikkien parhaimpia nuolia vielä. No, eipä sen niin väli, ostetaan niitä tavallisia nuolia. Vaikka 3 kappalet. Meillä ei näistä nuolista tuu olemaan pulaa sen jälkeen, kun me mennään Nashkelin kaivoksissa pyörimään, koska se on täynnä semmosia pieniä ihannuksia, joita kutsutaan koboldeiksi. Ja niillä on niin paljon nuolia mukana, että ei varmasti tuu pulaa. Nyt totta kai mulle tulee tässä vaiheessa sitä, että perkele, olisi pitänyt tehdä bardi. Koska bardit on näissä peleissä ihan käsittämättömän mahtavia. Mä tykkään bardeista. Baldur's Gate 2. bardia on mukavampi pelata, koska siinä ollaan korkeampi tasoisia, kun peli aloittaa. Et siinä ollaan jotain 7 tai 8 tasoa. Automaattisesti, ellet sä sitten importtaa hahmoa Baldur's Gate 1. siihen. Mitäs mun piti sitten sanoa? Niin. Partit on paljon mukavampi pelata, kun niillä on vähän tasoa perseen alla. Huomattavasti parempia. Sä oot kuluttanut aika paljon näitä sun kiveitäs. Kiveitä on kuluttanut. Kivasti ovat kiveitä kuluttaneet.
Tankataas nyt kaikki nää vielä. Ei haluta olla... Tota noin niin... Onks sulla... Miten sulla loitsui? Tollai. Kivasti on loitsui pistetty. Kaikilla on... Kaikilla on tota noin niin... Skriptit kunnossa ja niin päin pois. Me voitais käydä puhumassa vielä parille tyypille täällä kaupungissa, mutta mun mielestä siinä ei oo sinänsä mitään järkeä, koska... Koska tota noin niin... Koska siis me voidaan... Me saadaan kuitenkin ne tehtäväesineet automaattisesti tuolta pelimaailmasta, että me voidaan puhua niitten kanssa sit tota... Uudestaan vasta siinä vaiheessa, kun meillä on jo ne tehtäväesineet. Niin meidän ei tarvitse sit erikseen lähteä niitä... Niin kun haeskelemaan mistään. Jos mun ääni kuulostaa muuten erilaiselta, niin syy on se, että mä käytän tällä hetkellä uutta headsettiä, tommosta kuin Creativen Fatality, jotain uudempaa mallia. Mulla oli tota noin niin, se vanha malli aikoinaan käytös, mutta se oli niin perseestä. Tää uusi malli taas on ihan mielettömän mukava pitää päässä, mutta mä en tiedä miten tän äänenlaatu on. Kun tota noin niin... En tiedä siis miten tän äänenlaatu on, koska tota noin niin... Mä en oo vielä nauhoittanut tällä yhtään mitään, niin kertaakaan. Tää niinku periaatteessa vähän testinauhoitus samalla. Tossa on esimerkiksi tää käärö, mikä me tosta otettiin, niin se on yksi tehtäväesine jo. Meidän täytyy viedä se yhdelle muijalle tuolla Bergostin kaupungissa. Me saadaan siitä... Ring of Protection, muistaakseni, palkinnoksi. Destroyer of Worlds, bro. Ei mitään chanssiä ole noilla, niin kuin näillä möröillä meidän tiimiä vastaan. Me voitais periaatteessa saman tien lähteä Nashkeliin sinne kaivoksen pyörimään, mutta mulla on tota noin niin vähän muuta mielessä. Me päästäis silleen Nashkeliin, jos me lähdettäis tästä vaan eteläpäin kävelemään, eli alaspäin. Mutta me halutaan lähteä seikkailemaan tänne, niin kuin tänne. Koska täällä on muutamia asioita, joita me halutaan käydä poimimassa meidän mukaan. Ja lisäksi me voidaan suorittaa pari tehtävää, joka mahdollisesti riittää jo ensimmäiseen tasoon parille tyypille meidän ryhmässä. Lähinnä tiifeille sen takia, koska toisin kuin uusemmissa näissä D&D-säännöksissä, niin kakkoseditionissa, tai edikas, mitä tää peli käyttää, niin tota... Voi vittu ghouli, nää on pahoja. Oh, mutta ei mitään chanssiä tällaista tiimiä vastaan. Niin kuitenkin, tosin kakkosedikassa taas tietyt klassit, hahmoluokat, niin ne vaatii eri määrän kokemuspisteitä, että niillä saa tason. Joka on mun mielestäni ihan jees, koska tota noin, niin se tasapainottaa sitä sillä lailla, että esimerkiksi tiifit, jotka on tosi kurjia niin kuin tappelemaan ja niin päin pois, niin ne saa sit vähän nopeammin tasoja, mitkä jotkut fighterit esimerkiksi saa. Spare no one! Haha! Die, you bitches! My merry band of adventurers are here to destroy you! Kauhe! Tuu noita nuolia ja kiviä oikein sataa näitten jätkien niskaan. Haha, moraali feilureen vaan. Kivasti kaikki kuolee. Noi on muistaakseni ne saappaat, jotka meidän täytyy viedä sille puolituiselle, josta mä puhuin mun viime videossa. Oi, siellä näin jo. Dead. Loitsut vaan talteen. Ja nuolet talteen ja sitten korut myös talteen, koska ne on mukaveita. Mukaveita. Sitten tuo luola, tässä on tämmönen kiva luola. Näyttää kovin uhkaavalta, mutta sitä se ei oo. Me voidaan ottaa yksi tyyppi tästä näin. Eli minä tietenkin, mä lähden sinne kekkuloimaan. Sieltä sit löytyy tällainen arkuntapanen. Me saadaan sieltä sitten vähän rahaa ja potioneita. No potionit tulee hyödylliseksi kyllä vielä tässä tämän pelin aikana, koska
No. Healthipotionit on aina mukavia. Ei siihen voi oikein muuta sanoa. Ne, jotka on tuttuja Dritz the Urdenin kanssa, lukenut Salvatoren kirjoja tai muuten vaan kuullut tästä Renegade Drow Elfistä, mustasta haltiosta. Me itse asiassa tavataan Dritz tässä pelin aikana. Mä voisin periaatteessa varastaa toisen Dritzin niistä sapeleista, mitä se kantaa mukana. Ihan käsittämättömän hyvä ase. Mut mä en sitten tiedä, että kuinka huijausta se sitten periaatteessa olisi. Jos sä importaat hahmos Baldur's Gate 1 Baldur's Gate 2. Mä en tiennyt, että näin voi käydä, mutta ilmeisesti, jos sä erkanet tässä pelissä Dritzin kanssa niinku huonoissa väleissä, että jos sä varastat siltä jotain, tai sit jos sulla on jotain sen esineistä Baldur's Gate 2, niin eli jos sä varastat siltä jotain, jos sä oot sille kusipää, niin Dritzti ei pakosti auta sua sitten Baldur's Gate 2, jossain tietyssä tilanteessa, missä sä ilmeisesti tapaat sen. Mä en oo ihan varma, koska jos totta puhutaan, mä en oo koskaan pelannut Baldur's Gate 2 läpi asti. Mä en oo koskaan tavannut Dritztiä siinä pelissä. Mistä tässä noin muuten jalkaa? Baldur's Gate 2 vaan on niin paljon laajempi peli, mitä Baldur's Gate 1 on. Ja siinä on niin paljon enemmän asioita, että mä en oo vaan koskaan ei oo tullut vietyä peliä päätökseen, mutta se on työn alla tässä näin. Kaverin kanssa pelataan sitä netissä. Niin kuitenkin, jos sä varastat Dritziltä jonkun esineen, taikka muuten vaan huonossa välissä erkanet siitä Baldur's Gate 1, ja sen jälkeen importaat hahmos Baldur's Gate 2, ja tapaat Dritzin, niin se ei sitten kai jeesis sua. Ja myös, jos sä nimeet sun hahmos Baldur's Gate 2, sä Dritz the Urdeniksi taikka Dritziksi, niin se hyökkää sun kimppuun, jos sä oot pahis, koska sä niinkun käytät sen nimeä. Se sanoo jotain tyyliin, my name is my own, ja sen jälkeen se päättää kiskoa sua turpaan, koska sä impersonoit sitä. Tuot sille huonoa mainetta. Jeesus sentään, Khalid. Ai saatana sentään. Silleen vaan lyödään tyypit maahan. Khalidilla on vielä kuitenkin 10 hitpointtia jäljellä. Eli ei pitäisi olla hätää. Täällä meillä on yksi tehtävä tekemättä, tai siis yksi questi, joka me saatais Berghoffsista. Mutta me voidaan tehdä se tässä järjestyksessä, että me käydään ensin täällä tekemässä periaatteessa se questi. Shh, I'm spying on Basilisk and his spooks. They're funny. This is no place for a child. Return home to Beregoth at once and run every step of the way. Sorry. I've never heard of a funny spook before. Why are they so funny? Basilisk keeps on telling these stories about how happy he was as a kid, but all of the spooks just kinda moan and mumble and stuff. Like, they're not really listening. That's what my brother Johnny used to do before he disappeared. Mumble like that when he weren't really listening. You stay here. Huh? You stay here. I'm gonna tell my friend Nettie about this place. She'll think it's really funny. Well, with her daddy gone and all. Sä, Kakara, oot aika kaukana kotoa, mun on pakko myöntää. Tänne alueelle kestää niin kuin jalan kävellä ehkä jotain tuolta Bergostista jotain tyyliin 16 tuntia, et sä oot kyllä ihan vitun kaukana kotoa. Tässä kannattaa olla aika lailla varuillaan, koska tää on yksi semmonen tilanne pelissä, missä koko meidän ryhmä voi lentää taivaan tuuliin verisenä mössönä. Koska me ollaan haastamassa tällä hetkellä aika korkeatasosta klerikkiä. Tää on ihan hyvä keskustelu itse asiassa tässä pelissä. Vähän vielä eteenpäin. Oh, don't hesitate on my account. Some of the others may not have heard them.